Tervetuloa Kalatukku E. Erikssonin hauskojen kausikalavideoiden pariin. Tänään meillä on vuorossa hauki, eli tieteelliseltä nimeltään Esox lucius. Hauen perkaus on helppoa ja nahattomat filetkin saa tehtyä myös kotona pienen harjoittelun jälkeen. Jos haluaa tehdä täysin ruodottomia haukiruokia, niin vaihtoehdot ovat joko ostaa ne valmiina kaupasta tai jauhaa nahaton haukifile muutamaan kertaan lihamyllyssä. Mutta jos intoa riittää, niin harjoittele ihmeessä itse käsittelemään hauki ruodottomaksi. Tarkoitus oli perehdyttää teitä hyvinkin yksityiskohtaisesti hauen ruodottomaksi fileoimisessa, mutta Juha meidän firmasta on jo aikaisemmin tehnyt videon hauen käsittelystä ja vielä tosi hienon sellaisen. Meillä ei valitettavasti ole aikaa kuvata videoa 4 päivää, kuten Juhalla, ja päätinkin, että tämä fileointikohta mennään vauhdilla. Ne, jotka ovat kiinnostuneita kuulemaan fileoinnista yksityiskohtaiset ohjeet, voivat mennä YouTubeen ja hakea sieltä Juhan videon osoitteesta hauen fileointi Kalatukku Eriksson. Tällä kertaa tarkoituksena olisi valmistaa hauesta myös vähän nirsommillekin lapsille maistuvaa kotiruokaa. Samalla myönnän, että yrityksestämme löytyy onneksi huomattavasti minua parempia kalankäsittelijöitä sekä keittäjiä. Mutta omalla esimerkilläni haluan kannustaa myös kotikokkeja harjoittelemaan erityylisiä kalankäsittelytaitoja, sillä valitettavasti nämä taidot tuntuvat olevan katoavaa kansanperinnettä. Ja sitten muutama sana hauen käsittelystä. Tuoreen kalan tuntomerkit ovat raikas tuoksu ja kimmoisa liha. Kidusten väri tuoreella kalalla on kirkkaan punainen, mutta kuljetus sekä säilytys jäiden seassa saattaa haalistaa nopeastikin kidusten väriä. Ennen kuin aloitetaan hauen perkaus, niin kannattaa miettiä, mitä siitä ollaan tekemässä. Jos kalan aikoo suomustaa, niin suomustus on helpointa aloittaa kokonaisesta kalasta. Jos on tarkoitus tehdä fileitä, niin itse aloitan käsittelyn suolistamalla kalan ja sen jälkeen leikkaan fileen. Seuraavaksi kalan fileointi ruodottomaksi pikavauhtia ja muistakaa ne Juhan yksityiskohtaiset ohjeet YouTubesta. No niin, ja nyt meille on syntynytkin pikavauhtia tämmöisiä ruodottomia hienoja haukipaloja, jotka nyt ensimmäisenä ihan laitan tämmöiseen vatkatun kananmunan sekaan, ja täällä kananmunan seassa mulla on laitettu valmiiksi suolaa ja rouhittua mustapippuria. Ja kun nämä on täällä kastettu, niin mä käytän ne jauhoissa. Mulla on tässä nyt pankojauhoa. Mutta tässä voisi ihan yhtä hyvin käyttää korppujauhoa tai jotain muuta jauhoa, mikä kenellekin parhaiten maistuu. Ja sitten kun ne on pyöritelty tuossa jauhossa, nämä kalanpalat, niin sitten ne laitetaan vaan tonne pannuun paistumaan. Pannussa mulla on voita ja öljyä sekaisin, niin saadaan kiva paistopinta siitä. Ja nyt ollaan täällä sisäoloissa, niin mulla on paistinpannu tommosella ihan normiliedellä, mutta mökillä esimerkiksi muurikan päällä tää homma toimii tosi hyvin.